Hei! Imatra Big Band-festivaalin festarikameran vieraana on tällä kertaa Sandia. Tervetuloa! Kiitos. Tulit juuri tuolta Imatra Big Bandien PP-klubin lavalta. Millainen meininki oli siellä PP-klubilla tänään? Ainakin mulla oli aika hyvä meininki, että siellä oli tosi ihanaa, että ihmiset tuli siihen lähelle ja jammaili ja sai niin semmoista positiivista energiaa. Että oli tosi hyvä meininki. Millainen festarikesä sinulla on tulossa? No oikeastaan aika vähän keikkoja. Tässä mä oon nyt niin kuin täyspäiväisessä työssä tällä hetkellä, et eikä pysty tekemään niin paljon keikkoja kuin haluaisi, mutta nyt on ollut, että tänään oli tuolla Helsinki Prideissa keikka tänä aamuna oikeastaan tai päivällä ja eilen oli sitten klubilla ja että on näitä tämmöisiä niin kuin rypäyksiä. Oikein paljon kiitoksia Sandia vierailusta ja festarikamera palaa jälleen asiaan. Hei hei!